Vuonna 2024 kaukolämpöä tarjoava Odfjell Forsyning joutuu taloudellisiin vaikeuksiin. Odfjell Forsyningin suurin velkoja, Nordea, menettäisi 600 miljoonaa kruunua eli noin 80 miljoonan euron tappiot, jos Odfjell Forsyning menisi konkurssiin. Kaukolämpöyhtiön aiempi hallitus on huijannut Nordeaa. Niinpä Nordea nimittää vuonna 2025 uuden hallituksen ja ottaa yhtiön hallintaansa. Nordean vastikään nimittämä hallitus suunnittelee nyt kaukolämmön käyttäjille Odfjellissa. Sen sijaan, että pankki itse ottaisi vastuun epäonnistuneista liiketoimista, joutuu 4600 perhettä, yhdistystä ja yritystä kattamaan Nordean tappiot. Ansa on suunniteltu niin, että kaukolämmön asiakkaan täytyy joko maksaa jopa 500 000 kruunun eli noin 70 000 euron irtisanoutumismaksu asiakkuudesta tai sitten hänen täytyy hyväksyä jopa 150% hinnankorotukset määräämättömäksi ajaksi. Kaikki hinnankorotukset ja irtisanoutumismaksut lasketaan talonkoon perusteella. Lämmityskuluissa säästäminen ei auta, sillä ennen kuin asiakas on edes kääntänyt termostaatin päälle. Kotien ja talojen pinta-alaan perustuva laskentatapa on varmistanut, että kuluttaja joutuu maksamaan Nordealle tuhansia kruunuja. Odfjellissä on 1000 perhettä, jotka eivät ole vielä edes nähneet kaukolämpöputkiasennusten alkua, mutta koska he ovat allekirjoittaneet liittymissopimuksen, joutuvat he maksamaan. Ihmiset eivät saa enää myydyiksi talojaan, jos he eivät löydä ostajaa, joka hyväksyy Nordean sanelemat ehdot kaukolämpöasiakkaille. Kaukolämpöasiakkaat ovat siis pakkoraossa. Nordean pelastussuunnitelmaksi kutsuman hankkeen takia lähivuosina monet viattomat perheet joutuvat pakkohuutokauppaamaan kotinsa. Ja vain siksi, että Nordea välttää tappion, joka vastaa 1,8% pankin vuoden 2024 voitosta. Nykyään on vallalla suuntaus, että suuret piinaavaan pieniä ja että rehellisyys ja kunnollisuus saavat väistyä voittojen tieltä. Jos haluat auttaa jakamalla tämän videon sosiaalisessa mediassa, voimme yhdessä näyttää Nordealle ja muille suurille pelureille, että olemme niiden kanssa tekemisissä vain, jos ne käyttäytyvät asianmukaisesti.